Laiho Children of Voodoo-nimisestä yhtyeestä. Pistetään Aleksille sanavuorot. En ainakaan tällä hetkellä siis sillä, että kyllä mä siis soittanut niinku monia eri musatyylejä niinku pakostakin, koska niinku mä oon esimerkiksi käynyt Ogelissa ja siellä on jouduttu vetämään jatsia ja bossa novaa ja kaikkea muuta hauskaa, mutta ei se kuitenkaan ole se mun juttu. En mä tiedä sitä, että mitä mä niinku teen 10 vuoden päästä, vai teenkö mitään. Niin sen näkee sitten, mutta siis tällä hetkellä kuitenkin niinku, se nyt on niinku mun sydämessä kuitenkin se musiikki, niin sitä mä haluan tehdä. Ja jos mä sitä saan tehdä eläkseni, niin se nyt on ihan täydellistä. Mistä tulee nimitys Wild Child, eli siis sun lemppari? No se nyt tulee taas niinku ihan ulkomusiikillisista aspekteista. Onko sulla laisinkaan elämää musiikin ulkopuolella? Siis semmoista niin kuin ihan jotain aivan toista ääripäätä, mitä sä duunailet tai mikä on sulle tärkeää? No ei oikeastaan. Että niinku kaikki mitä mä duunaan koko ajan, niin se liittyy jollain tavalla niinku musiikkiin. Et en mä niinku duunaa, enkä mä edes halukkaan duunata mitään muuta. Et kun ei mua niinku oikein niinku kiinnostakaan hirveästi mikään muu, niin se nyt on periaatteessa siinä, että mulla on kuitenkin niinku mulla on 3 bändiä ja mä tietysti niinku Boromille mä niinku kirjoitan kaikki muset ja se on niinku mulle se tärkeä juttu, että jos tulee vaikka niinku menee jotkut hommat ristiin niinku muiden bändien kanssa, niin totta kai Boromi on mulla niinku ihan ykkönen. Pitäisikö sä enemmän itseäsi musiikin tekijänä vai kitaristina? No kyllä mä itteni niinku pidän enemmänkin ehkä kitaristina, mutta toisaalta kyllä mä niinku pidän itteni myöskin biisin kirjoittajana, koska sitä mä kuitenkin teen. Siis niinku Boromille niinku mä kirjoitan ihan kaikki musat ja niinku mä sanoin niin siis näillä muillekin bändeille, että kyllä mä niinku periaatteessa niinku biisin kirjoittajanakin itteni pidän, mutta kyllä mä nyt mieluummin niinku haluan, että mut mielletään kitaristina kuin jonain sulkakynän jätkänä. Siis silleen, että en mä nyt niinku mikään säveltäjä ole kuitenkaan. Sanotaan viime kesästä niinku tähän pisteeseen, niin mä oon niinku treenannut enemmän kuin oikeastaan koskaan. Niin oon mä niinku huomannut siinä, niinku, että oon mä niinku välillä silleen, että ei helvetti, että niinku, että ei tää juttu olisi mennyt niinku vuosi sitten vielä. Ja jos mä nyt vertaan niinku omaa soittoa, niin vaikka meidän niinku ekan levyyn, niin siis ei sillä ole niinku mitään tekemistä enää sen kanssa, mitä mä siellä soitin. Ja niinku en mä silloin olisi niinku pystynyt soittamaan näitä soloja, mitä mä nyt vedän esimerkiksi. Kehittää koko ajan niinku pikkaustekniikkaa ja siis niinku yrittää tietysti pitää niinku kaikki mahdollisimman puhtaana. Et kyllä mä niinku tiedän omat rajani ja kyllä mä tiedän niinku oman nopeusrajoitukseni ja niin edelleen. Et en mä niinku ikinä lähde vetämään mitään semmoista, mihin mä tiedän, että mä en pysty. Koska ei sinne ole niinku mitään järkeä. Esimerkiksi niinku sanotaan, että jos on joku kitaristi, joka vaikka niinku, jolla on niinku ideaa päässä ja tolleen, mutta se tekniikka ei välttämättä ole hirveän hyvä. Siis se on niinku mun mielestä aika perinteinen niinku juttu niinku ollut myöskin itsellänikin silleen, että silloin kun mä niinku olin soittanut joku 2-3 vuotta, niin mä yritin vetää kaikkea mahdollisimman nopeasti ja se kuulosti vähän niinku, sanotaanko paskalta. Ja niin se niinku, sitä mä en niinku tajunnut silloin, että jos mä niinku soittaisin vähän hitaampia juttuja tai semmosia, milloin mä pystyn, niin mä kuulostaisin paljon paremmalta. Että totta kai niinku se nyt on semmoinen vaihe, mitä pitää nyt käydä läpi tietysti. Ei välttämättä.
itsemurha. Ouch, perustelut. En mä pysty elämään niinku ilman musiikkia tai kitaran soittoa, se on niinku ihan totuus. Jos mut menis vaikka niinku kädet tai jotain, niin en mä niinku, vaikka mä saisin siitä ihan vitusti rahaa tai ihan mitä vaan, niin en mä pystyisi niinku elämään, koska niinku se on niinku, en mä tiedä, se on niinku just se mitä mä haluan tehdä. En mä niinku halua tehdä mitään muuta. Enkä mä pystyisi niinku ikinä keksiä mitään muuta, mitä mä niinku haluaisin yhtä paljon tehdä. Niin ei siinä niinku paljon muuta vaihtoehtoa ole muuta kuin hirsipuu. No en mä nyt niinku itteni kyllä väittäisi miksikään erakoksi, mutta no onhan siinä tietysti se, että jos on niinku silleen se niinku palo, niinku, että haluu soittaa, niin totta kai niinku joutuu aika monesta asiasta niinku silleen luopumaan, että niinku treenaa paljon ja niin tulee niinku sit niinku vuosien varrella niinku silleen oppii niinku tuntemaan sitä kitaraa. Et kyllä se niinku on se ihan totta, että kyllä se niinku ainakin mun mielestä kitaraan niinku kehittyy semmoinen henkilökohtainen niinku suhde sillä tavalla, että on ainakin niinku, siis joskus musta tuntuu niinku siltä, että jos niinku vaikka kaikki menee ihan päin helvettiä niinku elämässä, niin ainakin kitara niinku ei ikinä tuu niinku tekemään mulle mitään pahaa. Niin oon mä nukkunut monenta kertaa kitaran kanssa ja niin edelleen. Silitellyt sitä siellä peitoilla. No ne nyt on aika paljon just niinku sosiaalisia juttuja, niinku, että ei nyt välttämättä pelkästään niinku kitaran takia, mutta aika paljon bändin takia on niinku just joutunut luopumaan niinku kavereista ja niinku tommosista jutuista. Mut niinku kitaran takia niin on ollut monta kertaa siis sillä tavalla, että on niinku huvittanut lähteä jonnekin silleen, huvittanut lähteä jonnekin ja duunaa jotain muuta, mutta sitten taas tietää, että parin päivän päästä on joku tää juttu, joku äänitys tai mikä vaan, niin siinä on se, että ei vittu pysty lähteä, että pakko jäädä treenaamaan. Niin siis ne nyt on tommosia aika pikkujuttuja, mutta kyllä ne välillä tietysti käy vituttamaan aika pahastikin. Mutta on se sen arvosta sitten kuitenkin. No on niitä pari kertaa tullut ja se tuntuu kyllä, se tuntuu aika älyttömältä kyllä. Koska mä osaan ajatella itteeni semmosena, joka ottaa vaikutteita eikä semmosena, joka antaa vaikutteita. Ja se tuntuu aivan helvetin älyttömältä se tilanne. Mutta sitten taas toisaalta tommosetkin kommentit toisaalta tekee sen homman tavallaan sen arvoiseksi, että tietää, että ainakaan että mä en ole tehnyt tätä hommaa, ainakaan mä en ole treenannut turhaa. Että mä oon silleen saavuttanut edes jotain. Että kyllä se totta kai se tuntuu hyvältä, mutta siis en mä sitä pysty käsittämään, että joku multa ottaisi vaikutteita. Mikä olisi semmonen sun kaikkien aikojen suurin unelmas vielä soittajana? Siis jos puhutaan semmoista unelmasta, mikä ei tule koskaan toteutumaan, niin se olisi kyllä päästä soittaa Ozzy Osbournen bändiä.
varmaan.